Tervetuloa uudelle videolle. Tänään ollaankin liikenteessä fillarilla ja olen tullut junalla Hankoon. Täältä on tarkoitus ajaa yhden yön taktiikalla takas PK-seudulle. Tervetuloa mukaan matkalle. Hankoonhan kuuluu olennaisesti tietenkin meri, rannikko ja heti junasta kun lähdin, niin meninkin katsomaan päänähtävyydet ja sen ns. Vanhan kaupungin, mitä sellaista nyt sitten sieltä löytyy, niin kuvasin siellä ja laitetaankin niitä tähän näkyville, niitä otoksia ja videoita sieltä kaupungin puolelta. Hangossa on kiva kaupunkikeskusta, mutta tietenkin tämä on tunnettu myös niistä rantapromenaadeista ja ylipäätään hiekkarannoista. Ja ne oli kyllä upeita stadilaiselle. Erittäin vaikuttavia, todella suuria rantoja ja aavaa merta siinä heti kaupungin reunalla. Ihan eri tavalla kuin stadissa, missä saaristo ympäröi hyvin pitkälle. Ettei kauheasti ulappaa niin kuin pysty näkemäänkään. Tästä Hangostahan sanotaan, että täällä on aivan unelma neulaspolkuja pyöräilijälle ajettavana ja näyttää jo erittäin hyvältä, kun katsoo tästä tuonne metsän puolelle tästä tiellä. Kaikkialla täällä on mäntykangasta ja sen pohjalla sellaista hiekkamaata, missä näyttäisi olevan todella tasaisia polkuja. No onhan tää nyt kyllä aivan älytön paikka. Todella makea. Polku menee sinne ja tänne ja tuonne. Crazy. Olisihan täällä tietenkin myös noita kapeampia, todella samankaltaisia polkuja. Mutta ensi kertaa täällä kävijänä niin fiksin turvalliset reitit tällaisilla pikkusen leveämmille hiekkapainoille. Ai että, olisiko kaikkialla tällaisia polkuja. Näitähän voi posottaa vaan. Tyypillisestihän Suomessa tuulee tuolta lounaasta ja niin on tänäänkin. Puuskatuuli 13 metriä sekunnissa. Ja sehän siivittää mua hienosti täällä, koska Hangosta ajetaan pois Koilliseen. Miten voi olla, että täällä on näitä tämmösiä kapeita polkuja ja harvoin juuria näillä. Kuunnelkaa nyt mikä rauha. Toki tuolla toi ajorata pauhaa vähän matkan päässä, mutta aivan ihana konsertti. Se olisi täysin mahdollista ajaa tuolla
noin 30 myötätuulessa. Mutta täällä mä työnnän 2-3 kmh. Valintoja on tehty. Tähdennetään nyt vielä, että ei tässä asiat ihan hirveän huonosti oo. Aurinko paistaa, myötätuuli, loma ja aika kevyttää ensimmäinen päivä tarkoituksella. Kyllä tästä hyvä tulee. Tultiin radan varteen ja on ollut kyllä todella hienoa. Jylhät noin mäntymetsät. Vaikkei ne nyt kovin vanhoja ole paksuudesta päätellen, niin kyllä tuollainen mäntymetsä on hieno kangasmetsä. Ja hieno on myös tämä vaina, kun kulkee. Ajan just tällaista ihanaa polkua. Tai oikeastaan tää on kävelytie. Tähän on leveä. Tosi hyvä pohja. Dagmarin lähdettä kohti mennään. Missä ajattelin pitää lounastauon. Okei, tänne. Tulee vähän teknisempää, kamera pois. Noniin, tää merkki tarkoittaa siellä on varmasti jotain hyvää. Ojan kautta vissiin. Tällaista vaanaa täältä löytyy. Oikein kiva. Tämähän kapenee ihan polluksi. Cool. Äsken tässä sai tunkata ihan huolella ylämäkeä. Oli niin irtainta se maa-aines. Mutta mä luulen, että joku muukin pyöräilijä on tullut täältä tänään, koska aina välillä näkee renkaanjäljet. Ja viime yönä taisi sataa. Eli ei kai voi olla niin kuin ennen niitä sateita. Ehkä. Onpas kyllä kiva tie. Siis katsokaa nyt. Joo, täristää, mutta katsokaa nyt. Aivan ihana. Pysähdin oikein. Titta på där. Kuinka nättiä. Let's go.
kohta aletaan olla perillä leiripaikassa. Tietääkseni. Katsotaan millaiseksi tää polku vielä tästä muuttuu. Aika kiva reitti. Sorastettu kävelytie kulkee täällä avokallioiden lomassa. No niin, huomenta myös sinne kotikatsomoon. Olen yöpynyt täällä Tammisaaren länsipuolella ulkoilualueella. Oli välillä kylmä ja välillä kuuma ja se on kyllä ikävää herätä sellaisessa tilassa. Varmaankin sieltä järveltä hohkas kylmää ja ehkä tuli myös usvaa sieltä yöllä. Oikein kiva paikka oli. Pulahdin myös järveen. Heitin talviturkin. Oli ihan törkeän kylmää, mutta on se vaan pakko hikisen pyöräilypäivän jälkeen saada ne hiet pois. Puitteet oli siis hyvät. Voin suositella tätä paikkaa. Eilen ennen kuin tulin tänne, niin kävin Rintamamuseossa. Siellä muuhun teki vaikutuksen erityisesti nämä rintamalaisten tekemät puhdetyöt. Tosi taiteellista porukkaa. Tietenkin, koska siellä on ollut rintamalla läpileikkaus kaikenlaisista ihmisistä, niin myös taiteellisista ihmisistä. Nyt on siis toinen pyöräretkipäivä ja tänään ajetaan täältä ihan kotistadiin saakka, tai oikeastaan Kirkkonummelle, josta otan junan. Ja matkalla toki pysähdyn sitten kaikissa merkittävissä paikoissa katsomassa, että mitäs täällä on nähtävää matkan varrella. Noin. Päivä on taas tosi kaunis. On hyvin kuuma jopa. Ja nyt on vasta aamu. Tänäänkin onnekas myötätuuli on mun mukana. Elikkäs ei pitäisi olla kauheita tuskaa ainakaan sen matkanteon viseessä. Niin kuin ne täällä sanoo. Nyt ajetaan pitkin ilmeisesti yhtä Suomen vanhimmista kävelykaduista. Aika söpö tämmöstä niinku pienimuotoista arkkitehtuuria piiltä ja tykkään. Se on mieleeni. On kyllä tosi hieno kaupunki. Otin aika paljon valokuvia ja niinkään videoita. Aivan älyttömän hyvä tunnelma. Kivasti oli kyllä. Noin. Monet kukat kukki. Sai hienoja kuvia. Ja nyt täytyy alkaa polkea, koska täällä tuulee. Olin pitkiä aikoja paikallaan. Söin jäätelön. Niin nyt on vähän vilu. Käydään täällä Ramsholmen tsekkaamassa. Tämähän vaikuttaa lupaavalta jo nyt. Todella hieno paikka, Ramsholmen. Aivan upea niin kuin lehtometsä. Varmaan vielä upeampi sitten johonkin aikaa, kun siellä maanpohja kukkii. Nythän oli lähinnä saniaisia ja kielot oli esis, mutta ei kukassa. Todella ihmeellistä, että tuollainen paikka on jäänyt vielä aivan kaupungin viereen koskemattomana.
Hyvä Raaseporin Vaikutammisaari. Nyt kuitenkin lähdetään tästä kohti Raaseporin linnan raunioita. No niin, saavuttuaan linnaan. Linna jää taakse. Ajattelin tänne tullessa, että tasan 1,5 tuntia tässä ollaan, että sen enempää ei tarvita. Ja siis minuutilleen olisi mennyt siihen, mutta sitten piti vielä kerran ostaa lähtöjäätelö. Ja nyt tästä matka jatkuu sitten ilmeisen kauniita reittejä pitkin tonne Fagervikiin. Oi, söpöjä. Pikku. Onks noin nyt pieniä vai ei? Juu. Nätti tää reitti täältä linnalta tonne onkohan toi nyt? No, joku kotiseutumuseo. Tossa nyt on aika jyrkkä mäki, että nähdään. Siinä oli vielä sellainen silta, jolla jossain pidi jätskitauon. Se talomuseo oli ihan hauska, tosi söpö. Kiinni kylläkin nyt. Nyt pääsen ajelemaan näköjään tämmösiä tosi idyllisiä teitä pitkin. Ainakin hetken aikaa. Se Raaseporin linna oli ihan makea paikka kyllä. Siellä oli tosiaan ravintolakin, missä lounastin. Mun ymmärtääkseni se linna hylättiin siitä syystä, että sehän sijaitsee joen varrella linnoitteena niin kuin sille kulkuväylälle. Niin, se joki jotenkin, sen luonne muuttui. Kai se kuivu osittain tai jotain. Niin, että sitä ei enää pystynyt kulkemaan tarpeeksi. Tai siitä tuli semmonen mitätön puro sitten. Niin miettikäähän, miltä on mahtanut, tai että mitä on tehty niille tyypeille. Mikä se rangaistus on ollut, kun rakennetaan kamalalla vaivalla linna. Ja sit tapahtuu tällainen emämoga, että se muuttuu ihan käyttökelvottomaksi tai niinku tarpeettomaksi. Sen takia, että joki kuivuu. On ollut varmaan pyövelillä töitä. Saavuttiin Fagervikiin, joka on siis ruukkikylä. Nyt tsekataan tää paikka. En oo koskaan käynyt. En tiedä mitä täältä löytyy. Tää on niin kuin kartalle merkitty tienä. Joten tästä poljetaan. No onhan tää selvä tie. Fagervik on tsekattu. Mä luulen, tai oletin, että siellä olisi enemmänkin nähtävää ja tekemistä kuin niin kuin muissa ruukkikylissä. Mutta siellä oli vaan pikku museo, pikku kahvila. Ja muuten se aluehan olikin niin kuin yksityisomisteinen, että siellä oli ihan siis koteja ne kaikki vanhat hienot ruukkirakennukset. Sekä ne työläisten asumukset että sitten ne
johdon kodit. Erittäin nätti oli se alue. Kaikki ne puutarhat, sitten ne vesielementit ja vedestä tykkään aina, niin osuu oikein hyvin mulle. Näitä kotiseutumuseoita on ilmeisesti näillä main vähän niin kuin sieniä sateella, että yhdessä jos toisessakin pitäjässä. Ulkomaille voi mennä katsomaan japanilaisia tai roomalaisia vanhoja rakennuksia, niin myöskin näitä voi tulla katsomaan ja näillä on oma tarinansa ja hohtonsa kyllä mun mielestä. Inkoosta tankattu ja matka jatkuu Kirkkonummelle 30. Oon Inkoon lähellä ja yhtäkkiä mutkan takaa näkyy jotain kellasta ihan sikana. Nyt on saavuttu Kirkkonummelle videon katsomisesta. Kommentteja saa laittaa, ootko itse käynyt näissä paikoissa ja mitä oot pitänyt. Nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Morjes!